Saara Sibelius syntyi Hämeenlinnassa joulukuussa 1865 ruotsinkieliseen perheeseen. Sibeliuksen isä kuoli, kun Saara oli 3-vuotias. Miehensä kuoltua äiti Maria joutui muuttamaan Jannen ja tämän 2 sisaruksen kanssa äitinsä Katariinan luo. Pienenä Jannella oli hyvä mielikuvitus. Hän keksi erilaisia tarinoita satuhahmoista ja hurjista tapahtumista. Olipa kerran haltijatar, joka lensi kotitalojen yllä. Eräänä päivänä hän näki tulipalon lähistöllä. Koulussa hän oli vilkas ja joutui usein opettajattaren nuhtelemaksi. Janne, nyt sinä olet taas levoton. Rangaistukseksi sinun pitää istua seuraava tunti opettajattaren pöydän alla. 9-vuotiaana Janne improvisoi koulussa satunäytelmiä ystäviensä kanssa. He myös säestivät näytelmiä. Koulussa Sibelius kirjoitteli vihkojensa reunoihin nuotteja. Hän oli kuitenkin hyvä matematiikassa ja kasviopissa. Janne luki paljon ja piti Runebergin runoista. Joutsen, kesäisen illan kullasta, tuo joutsen tultuaan. Joen lahelle laski he ja loi he laulamaan. Janne harrasti lapsesta saakka musiikkia sisarustensa kanssa. Hän opetteli kotona pianonsoittoa. Viulunsoiton Sibelius aloitti 15-vuotiaana. Musiikin tunteja hän otti sotilaskapellimestari Gustav Revanderilta. Sisarukset esiintyivät yhdessä kamarimusiikkitriona. Sibeliuksen on mainittu säveltäneen ensimmäisen oman kappaleensa 18-vuotiaana. Viululle ja cellolle sävelletty Vesipisaroita on hänen ensimmäisiä sävellyksiään. Huonojahan ne ovat, mutta sadepäivänä on hyvä olla jotain tekemistä. Säveltäminen vei Sibeliuksen kaiken ajan. Janne sai koulussa hyviä numeroita vain aineista, jotka häntä kiinnostivat. Minä pelkään, ettet sinä saa koulun päättötodistusta. Sibelius valmistui kuitenkin ylioppilaaksi Hämeenlinnan lyseosta vuonna 1885. Päästyään ylioppilaaksi Sibelius aloitti opiskelemaan lakia Helsingissä, keisarillisessa Aleksanterin yliopistossa. Janne ei kuitenkaan halunnut luopua musiikista, joten hän opiskeli samaan aikaan myös musiikkiopistossa. Varsin pian musiikki vei kuitenkin voiton ja Sibelius lopetti lakiopinnot. Sibelius halusi ensin soittaa viulua. Hän esiintyi useissa konserteissa viulistina. Kotona Sibelius soitti Helsingiin muuttaneen Christian veljensä sekä 2 ystävänsä kanssa kvartetissa soittaen muun muassa Mozartia ja Beethovenia. Jannen viuluvirtuosi unelmat kokivat kolauksen,
Hän epäonnistui eräässä konsertissa ja sai siitä kielteistä kritiikkiä. Sibeliuksen sointi on epäpuhdasta ja ohutta. Musiikkiopistossa havaittiin Jean Sibeliuksen musiikilliset lahjat. Hän oli suomalaisen musiikin suurin lupaus. Olen niin ylpeä musiikkiherra oppilaastani. Minä opin Sibeliukselta yhtä paljon kuin hän minulta. Musiikkiopiston kevättodistukseen Sibelius sai rivin 10. Tosin violonsoitossa oli tyytyminen 7. Keväällä 1888 musiikkiopiston rehtori-opettaja Wegelius ja Sibelius sävelsivät yhdessä musiikin Gunnar Wennerbergin Näkkiin. Sibelius kiinnosti säveltäjänä vielä enemmän kuin viulutaiteilijana. Sibelius oli itsekin kiinnostuneempi säveltämisestä kuin soittamisesta. Elettiin syksyä 1888. Sibelius oli ystävystynyt opiskelutoverinsa Armas Järnefeltin kanssa. Minusta olisi hienoa, jos voisit vierailla kotonamme. Kiitos kutsusta. Tulen mielelläni. Saanko esitellä sisareni Ainon? Hauska tutustua. Olen kuullut teistä paljon. Soittaisimmeko yhdessä? Aino jäi kuuntelemaan poikien soittoa tanssien musiikin tahtiin. Janne häkeltyi tästä ja teki soitossaan virheen. Pahoittelen tätä. Ainon ja Jannen katseet kohtasivat ja nuoret ihastuivat hetkessä toisiinsa. Sibeliuksen kiinteä, kiihkeä katse vangitsi minut. Sibelius oli nyt suomalaisen musiikin suuri lupaus. Hän on yhdellä iskulla liittynyt niiden ensiriviin, joille on uskottu suomalaisen luovan säveltaiteen tulevaisuus. Nuori säveltäjä sai apurahan ja pääsi vuonna 1889 opiskelemaan Berliiniin, Saksaan. ...23-vuotias Sibelius sai Berliinissä huikeita musiikillisia elämyksiä. Hän kävi konserteissa ja opiskeli ahkerasti. Sibelius vietti aikaa Viinissä vuosina 1890 ja 1891. Viinin vuosi oli ratkaiseva Sibeliuksen kehitykselle. Sibeliusta opettanut säveltäjä Karl Goldmark usutti häntä työstämään teemojaan entistä harkitummin. Sinun pitää ottaa enemmän vaikutteita klassikoilta. Unohda hetkeksi Berlioz ja Wagner. Sibelius alkoi myös tutkia suomalaista kansanmusiikkia ja Kalevalan rytmejä, saadakseen teoksiinsa enemmän omaperäisyyttä. Minusta Kalevala on ihan moderni. Se on minun mielestäni musiikkia kaikki. Teema ja muunnelmia. Toiminta on aina tunnelmalle alistettu. Jumalat ihmisiä, Väinämöinen muusikko. Sibelius oli ajatellut jatkaa elämäänsä Viinissä, mutta Suomessa käydessään romanssi Ainon kanssa puhkesi uudestaan kukkaan, sotkien suunnitelmat.
he menivät salakihloihin. Tulethan pian takaisin Viinistä. Sibelius ei ollut hyvä rahan käsittelyssä. Hän vietti aikaansa ystävien kanssa juhlien ravintoloissa ja kahvioissa ja kulutti kaikki rahansa. Koko Viin on yhtä naurua ja valsseja. Sukulaisten piti Suomessa kerätä kolehti saadakseen Sibelius takaisin Suomeen. Sibelius tapasi kesällä 1891 jälleen kihlattuunsa Vaasan lähellä Järnefelttien kesäpaikalla Tottensudin kartanossa. Naimisiin meno ei tule kuuloonkaan. Eihän sinulla ole ammattiakaan. Sibelius keskittyi Kullervo-sinfonian säveltämiseen. Se pohjautui Kalevalan Kullervo-tarinaan. Kullervon ensimmäinen esitys vuonna 1892 oli Sibeliuksen koko uran suurimpia voittoja. Aino Sibeliuksen mukaan Kullervon menestys taivutti vanhemmat antamaan Ainolle ja Jannelle vihkiluvan. Pyytäisin tyttärenne kättä. Tilanne on kohdallani nyt suotuisampi. Saatte luvan naimisiin menoon. Hienoa, että sinulle on luvattu työtä opettajana sekä musiikkiopistossa että Kajanuksen orkesterikoulussa. Sibelius meni naimisiin Aino Järnefeltin kanssa kesäkuussa 1892 Järnefeltin kesäpaikassa. Pariskunta lähti häämatkalle Kalevalan synnyinseudulle, Karjalaan, Lieksaan ja Kolille. Myöhemmin Sibelius koosti häneltä tilatusta kuvailmamusiikista Karelia-sarjan. Sibelius halusi säveltää kalevalaisen oopperan. Tästä ajatuksesta syntyi orkesterisarja Lemminkäinen 1897. Sibeliukset asuivat Helsingissä Vladimirin kadulla, nykyisellä Kalevalan kadulla. Janne oli tiiviissä ystävyyssuhteessa säveltäjä Robert Kajanuksen ja taidemaalari Akseli Kallelan kanssa. Herrat tapasivat ravintolakämpissä ja keskustelivat taiteilijaystävien kanssa päivätolkulla elämän ja taiteen peruskysymyksistä. Akseli, joko sinun teoksesi Samoin taonta on valmis? Olen juuri parhaillaan maalaamassa taulua Lemminkäisen äidistä. Tämä Kalevala on todella inspiroiva aihe taiteelle. Näinä vuosina Jannelle ja Ainolle syntyi 2 tytärtä. Aino hoiti heitä kotona sillä aikaa, kun Janne istui ystäviensä kanssa ravintolassa taidetta pohtimassa. Raha hävisi Sibeliuksen taskuista ja perhe oli veloissa. Tilaammeko me vielä kierroksen? Tarjoilija. –1800-luvun viimeisinä vuosina Sibelius opetti ja sävelsi musiikkia.
Kalevala-aiheesta hän sävelsi esimerkiksi Tuonelan Joutsenen. Tuonelan Joutsen perustui veneen luomisen alkusoittoon. Minun täytyy kyllä keskeyttää oopperan säveltäminen. Sibeliuksen ja Kajanuksen välit viilenivät heidän haettuaan samaa työpaikkaa Helsingin yliopiston musiikinopettajana. Herra Sibelius, onnittelut, olette saaneet opettajan paikan. Erinomaista, kiitos herra rehtori. Minä valitan tästä päätöksestä. Valituksen jälkeen opetustyö siirtyi Sibeliuksen härmiksi Kajanukselle. Minä valmistaudun kulkemaan omaa tietäni. Useiden takaiskujen jälkeen Sibeliuksen elämässä tapahtui käänne parempaan. Sibeliukselle myönnettiin 10 vuodeksi 3000 markan taiteilija-apuraha. Hän pystyi keskittymään säveltämiseen, eikä hänen tarvinnut opettaa rahaa saadakseen. Hän sai tältä matkaltaan musiikilleen kansainvälisen kustantajan Breitkopf ja Härtelin. Erinomaista, allekirjoittakaamme sopimus. Sibeliuksen musiikkia kuultiin Suomen lisäksi myös Tukholmassa ja Leipzigissä. Suomi kuului tänä aikana Venäjän alaisuuteen. Venäjän keisari Nikolai II antoi 15. helmikuuta 1899 helmikuun manifestin. Me Nikolai II, Jumalan armosta, koko Venäjän maan keisari ja itsevaltias, Puolan maan tsaari, teemme kaikille uskollisille alamaisillemme tiettäväksi Suomen suurruhtinaan maalla, joka tämän vuosisadan alusta alkaen on osa Venäjän keisarikuntaa, on muistoissa Autian keisari Aleksander siunatun. Manifestilla yritettiin kaventaa Suomen suuriruhtinaskunnan autonomiaa. Manifestin julkaiseminen herätti Sibeliuksessa isänmaallisia tunteita. Tämä sorto on sietämätöntä. Sibelius sävelsi ateenalaisten laulua, jonka sanoitus oli helppo ymmärtää julistukseksi Venäjän sortoa vastaan. Erinomaista. Sibelius on kansallissankarimme. Vuosisadan vaihteessa 1899–1900 Sibelius sävelsi ehkä tunnetuimman sävellyksensä Finlandia-hymnin. Sen osat kuvasivat Suomen historian eri vaiheita kalevalaisesta ajasta lähtien. Myöhemmin Finlandiasta tehtiin myös laulu, jonka isänmaalliset sanat V.A. Koskenniemi kirjoitti vuonna 1940. Sinun päiväs koittaa, yön uhka kartoitettu on jo pois. Ja aamun kirkkaudessa soittaa, kuin itse taivahan kansi sois. Yön vallat aamuun valkeus jo voittaa, sun päiväs koittaa, oi synnyinmaa. Finlandia ei ole tarkoitettu laulettavaksi, sehän on tehty orkesteria varten, mutta jos maailma tahtoo laulaa, niin ei sille mitään mahda. Sibelius oli masentunut, mutta jatkoi säveltämistä. Vähän myöhemmin Sibelius lähti kiertueelle orkesterin kanssa. He soittivat 13 kaupungissa yhteensä 19 konserttia.
He vierailivat muun muassa Ruotsissa, Tanskassa, Saksassa ja Ranskassa. Berliinin konsertit merkitsivät Sibeliukselle läpilyöntiä Saksan kriitikkopiireissä. Nautin Sibeliuksen uudesta ja epätavallisesta sävelkielestä. Runsaslukuinen yleisö on myrskyisen innostunut. Sibelius on vahva lahjakkuus, joka ilmaisee elegiset ja pateettiset tuntonsa kouraisevasti, mutta joka meni intohimon purkauksiinsa ylettömyyksiin. Sibelius on erinomaisen mahtava kyky. Sibelius matkusti perheineen Berliinin kautta Rapalloon ja Firenzeen, Italiaan. Onpa täällä Firenzessä inspiroivaa. Perheen kanssa tehdyn matkan jälkeen Sibelius matkusti yksin Saksaan. Hän johti musiikkiaan Heidelbergissä pidettävillä musiikkijuhlilla. Ohjelmassa olivat hänen teoksensa Tuonelan Joutsen ja Lemminkäisen kotiinpaluu. Suomeen palattuaan Janne palasi pahoille tavoille. Hän vietti enemmän aikaa ystäviensä kuin perheensä kanssa. Olen järkyttynyt Jannen tuhlailusta. Vuonna 1903 ensiesityksen sai Valsetristä Surullinen valssi. Se on yksi suosituimpia ja levytetyimpiä Sibeliuksen orkesterisävellyksiä. Kappale on osa Arvid Järnefeltin näytelmään Kuolema sävellettyä musiikkia. Sibeliuksen harmiksi hän myi rahapulassaan kappaleen kustantajalle äärimmäisen edullisesti. Sibelius ei voinut aavistaa, että sävellyksestä tuli hitti. Samana vuonna 4. tytär Katariina syntyi Sibeliuksen perheeseen. Sibeliuksen luomiskautena Janne juhli ja tuhlasi paljon rahaa. Hän rakasti syödä herkullisia aterioita ravintolassa ja juoda viiniä ja polttaa sikaareja. Tuhlaavaisuutensa vuoksi Sibelius oli jatkuvasti velkakierteessä eri ihmisille. Vuosisadan alussa Sibelius vietti paljon aikaa suomenruotsalaisen kirjallisen aikakauslehti Euterpen illan istujaisissa. Elämä Helsingissä ja vilkas sosiaalinen elämä kävivät sävellystyön ja perhe-elämän kannalta liian rasittavaksi. Helsingissä kaikki laulu kuoli minussa. Jean ja Aino Sibelius muuttivat vuonna 1904 Järvenpäähän Tuusulan järven rannalle. He olivat rakennuttaneet sinne komean talon, joka nimettiin Ainolaksi. Sibelius matkusti Oulussa ja Porissa konserttimatkoillaan. Aino odotti huolestuneena heidän uudessa kodissaan. Rakas mieheni, jotain on rikki menemäisillään. Herää, Janne, herää näkemään, mitä sinä olet. Minä muutun, ja toden teolla surullinen omasi.
Aino Sibelius keskittyi koko elämänsä ajan tukemaan miestään säveltämisessä. Hän hoiti kotia, lapsia sekä kaikkia käytännön asioita. Jean Sibelius matkusti ensimmäistä kertaa Isoon Britanniaan. Englannissa kriitikot ylistivät häntä. En ole vielä koskaan kuullut musiikkia, joka olisi temmannut meidät näin täysin irti tavallisesta länsimaisesta elämästämme. Kotiin palattuaan Sibelius oli luomisvoimissaan. Isä on alkanut kirjoittaa. Ollaan hiljaa, ettei hän häiriinny. Sibelius saattoi hyvinä luomisen päivinä istua 2 vuorokautta nousematta kirjoituspöytänsä ääressä. Sibelius palasi kuitenkin kaupungin hulinaan. Aino huolestui niin, että joutui uupumustaan Hyvinkään parantolaan. Minä olen niin väsynyt. Minä kadun tekemisiäni. Minun ilottelu on mennyt aivan liian pitkälle. Jean Sibelius huomasi toistuvaa kipua kurkussaan. Teillä on kurkussa kasvain, mikä pitää leikata. Kaikki juhliminen pitää lopettaa. Olen niin onnellinen, kun olet kotona. Perhe onnea kasvatti 5. tyttären, Margaretan, syntymä. Aino rakasti myös hoitaa Ainolla kotinsa puutarhaa. luvun alussa Sibelius teki useita konserttimatkoja ulkomaille. Hän esiintyi muun muassa Ruotsissa, Tanskassa, Latviassa, Saksassa, Ranskassa ja Amerikassa. Sibelius jatkoi myös työskentelyä Lontoossa, Englannissa. Sibelius todellakin työskentelee kovasti Lontoossa. Viime vuonna olin erittäin tyytymätön häneen. Hän antoi elämänsä ajoitua pois mielensä ja sielunsa kontrollista. Hän ei olisi enää voinut kestää niin muutamaa vuotta enempää. Mutta teidän miehenne, rakas madamme, on todella suuri ja rakastettava luonne. Vähäisempi mies olisi vajonnut syvyyksiin, mutta hän on voittanut tämän heikkoutensa. Sibelius aloitti 4. sinfonian sävellystyössä. Hän oli kuitenkin taas tuhlannut kaikki rahansa, joten taloudellinen tilanne vaati myös pikkukappaleiden tekoa. Hän matkusti ympäri Eurooppaa ja sävelsi. Sibelius kääntyi yhä enemmän sisäisen luovuutensa maailmaan. Kaupungissa en tuntenut enää olevani kotonani. Elämäni yksinäisyys alkoi. Vuonna 1911 perheeseen syntyi 6. tytär, Heidi. Ainolan yläkerta remontoitiin asumiskelpoiseksi. Aino hoiti tyttärensä kotonaan ja oli heille myös kotiopettajatar. Sibelius vieraili Wienin musiikkiakatemiassa.
tarjoaisimme teille työpaikkaa musiikkiakatemiastamme. Minä kiitän tästä kunniasta, mutta minun täytyy siitä kieltäytyä. Opettaminen ei ole alani. Haluan keskittyä säveltämiseen. Yleisö ei ymmärtänyt 4. sinfoniaa. Neljättä sinfoniaa pidettiin liian modernina. Muun muassa Wien filharmonikot kieltäytyivät soittamasta sitä. Amerikassa kriitikot mollasivat sävellyksen lehdissään. Sibeliuksen 4. sinfonia on surullinen epäonnistuminen. Vuonna 1913 Sibeliuksen perheessä juhlittiin vanhimman tyttären häitä. Perheonni kukoisti. Koko avioliittomme ja rakkaus vaan kasvaa ja vyöryy yhä suurempana. Aallotair-sävellys otettiin maailmalla hyvin vastaan. Amerikassa tekoiltiin kilpaa. Aallotaret on minusta merimusiikin kauneimpia huomia, mitä on milloinkaan sävelletty. Sibelius vihittiin Yalein yliopistossa kunniatohtoriksi. Samaan aikaan hän sai kunniatohtorin arvon myös Helsingin yliopistosta. Sibeliuksen lupaavasti alkanut kiertueputki katkesi ensimmäiseen maailmansotaan, mikä kesti 1914–1918. Suomi oli osa Venäjää, joten Venäjän joutuminen sotaan Saksan kanssa vaikutti myös Suomen tilanteeseen. Sotavuosina Sibeliuksen tulot romahtivat. Hän joutui rahan vuoksi säveltämään vähäpätöisiä tilausteoksia ja pienimuotoisia kappaleita. Keväällä 1915 Sibelius näki 16 joutsenta ja kirjoitti välittömästi päiväkirjansa teemanpätkän. Tämä on yksi elämäni suurista kokemuksista, Herran isästä kauneutta. Tästä tuli osa kehitteillä olevaan 5. sinfoniaan. Sibeliuksesta tuli isoisä Eeva-tyttären saadessa lapsen. Samana vuonna Sibelius täytti 50 vuotta. Rahakeräyksen tuottona on juhlan kunniaksi ostettu teille Steinway-flyygeli. Vai kuinka huomaavaista? Vuonna 1918 sodan kauheudet voimistuivat. Elämä Ainolassa muuttui vaaralliseksi. Sibelius muutti perheineen veljensä Christian Sibeliuksen kotiin. Olojen rauhoituttua perhe pääsi takaisin Ainolaan. Vuonna 1919 5. sinfonian muokkaustyö oli Sibeliuksen päiväkirjan mukaan valmis, mutta 6 päivää myöhemmin Sibelius muutti mielensä. Nyt tarvitaan todella uutta ajattelua. Sibelius ajeli päänsä kaljuksi aloittaakseen uuden vaiheen elämässään. Minä teen sinfonia 1 osaisen jättämään osat 2 ja 3 pois. Vielä sota-ajan jälkeenkin, aina vuoteen 1922 asti, Sibeliuksen elämässä oli luova tauko.
Sibeliuksen kädet olivat alkaneet täristä. Nuottien kirjoittaminen oli hankalaa. – 1920 Sibeliukselle tarjottiin professuuria Yhdysvalloista. Häntä myös pyydettiin johtajavieraaksi Lontooseen. Hän matkusti Berliiniin neuvottelemaan sävellysten julkaisijan kanssa. Sieltä matka jatkui Isoon-Britanniaan, missä Sibelius johti useita konsertteja pitkin maata. Norjassa Sibelius tapasi kuningas Haakkonen. Vuonna 1922 Sibelius sai vauhtia 6. sinfonian säveltämiseen. Hän aloitti jälleen tiiviin työputken Ainolan työhuoneessa. Säveltämistyö ei kuitenkaan enää sujunut nuoruuden vauhdilla. Itsekritiikki kasvaa suhteettomasti. Samana vuonna hän kuuli suru-uutisen Christian-veljen kuolemasta. Hän oli ihmeellinen ihminen ja veli. Kuudes sinfonia esitettiin ensimmäisen kerran vuonna 1923. Kuudes sinfonia on hellävaraisempi, vähäisempi mitoiltaan, vienompi luonteeltaan. Viides on muhkea juhlanäytelmä, kuudes on puhdas idylli. Johann Sibelius matkusti puolisonsa Ainon kanssa musiikkikiertueella. Kiertue alkoi Tukholmasta ja jatkui Roomaan. Pariskunta lomaili hetken Kaprilla. Konserttimatka jatkui Göteborgiin, Ruotsiin. Mestari! Pappa on briljantti. Sibelius kuitenkin sortui jälleen hummaamaan ja juhlimaan. Raha kului pitkiin ravintolalaskuihin. Aina vaimo oli vihainen ja epätoivoinen. Minä en enää seuraa sinua konserttimatkoille, kun et osaa käyttäytyä. Vuonna 1924 viimeinenkin Sibeliuksen tyttäristä oli muuttanut pois kotoa. Sibeliuksen perheessä juhlittiin Katariinan häitä. Ainolassa vieraille lastenlapsia. Lapsenlapsille Janne oli mukava pappa, jota tosin ei saanut häiritä sävellyssään aikana. Lasten laulaminen oli kielletty.
Kuka laulaa? Pappa imitoi meille joutsanen ääntä. Kau, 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 kau. Olet pappa hassu. – 1925 Sibelius juhlii 60-vuotis syntymäpäiväänsä. Juhlasta tuli kansallinen merkkitapahtuma. Haluamme lahjoittaa kansallissankarillemme rahalahjan. Kiitän tästä mitä nöyrimmin. Vihdoin taloudelliset ahdinkoni ovat ohi. Syksyllä 1926 Sibelius syntyi viimeistä kertaa kapellimestarina Suomen ulkopuolella. Hän matkusti Kööpenhaminaan johtamaan konserttia. Minä olen loukkaantunut vaisusta vastaanotosta. Palattuaan kotiin Sibelius teki viimeiset korjaukset Tapiolan käsikirjoitukseen. Tapiola jäi Sibeliuksen viimeiseksi suureksi teokseksi. Näin hänen Kullervo-sinfonialla alkanut merkkiteostensa sarja myös päättyi Kalevala innoittamaan sävellykseen. Tapiola ei sinänsä liity Kalevalan maailmaan, mutta sen pohjana on Tapiolan myyttisen luonnon herättämä elämys. Sinä et enää pidä yhteyttä ystäviisi. Yksinäisyys tekee minut hulluksi. Nyt ei enää vaimonikaan puhu minulle. Sibelius taisteli 8. sinfonian parissa vuosikausia. Vuosi vuodelta hän antoi toivekkaimpia lausuntoja asiasta. Odotamme kaikki innolla 8. sinfonian säveltämisen etenemistä. Sen kantaesitykseksi on sovittu kevät 1933. Minkälaisissa tunnelmissa olette tämän suhteen? Se tulee olemaan tunnustus koko olemassaolostani. Itse 8. sinfonia ei kuitenkaan koskaan valmistunut. Kerrotaan, että sen puolivalmiit osat tai mahdollisesti jopa täysin valmiin teoksen Sibelius poltti Ainolan takassa. Palkaa poroksi kaikki onnettomat nuotit. 8. sinfonian tuomisen jälkeen mieheni olemus on ollut tyynempi ja hänen mielensä valoisampi. Tämä on onnellista aikaa. Voi vaimoseni, velvollisuuden tunto on hallinnut sinua koko elämäsi. Sibelius sävelsi enää harvoin. Sinulle on tullut kirje konserttien järjestäjältä Lontoosta. Toivoisimme teitä esiintymään konserttisalimme. Valitettavasti en voi vastata teille myönteisesti. Sibelius näkyy julkisuudessa myös yhä harvemmin. Kapellimestari Robert Kajanus teki maailmanhistorian ensimmäiset levytykset Sibeliuksen sinfonioista toukokuussa 1930. Levyille purkitettiin 1. ja 2. sinfonia sekä Karelia-sarja. Tiettävästi Sibeliuksen viimeinen julkinen sävellys on
Akseli Kallen hautajaisiin syntynyt surusoitto uruille, joka perustuu 8. sinfonian materiaaliin. Vuonna 1935 Sibelius täytti 70 vuotta. Se oli kansainvälinen mediatapahtuma. Hän oli silloin maailman suosituin elävä säveltäjä. Häntä juhlittiin näyttävästi Suomen lisäksi Yhdysvalloissa, Isossa Britanniassa ja Pohjoismaissa. Hyvää syntymäpäivää, herra säveltäjä. Kiitos, herra presidentti. Sibelius esiintyy vielä kerran kapellimestarina. Sibelius johti Radion sinfoniaorkesteria radiolähetyksessä New Yorkin maailmannäyttelyn kunniaksi. Tämä on ainoa nauhoitus Sibeliuksen kapellimestaritaiteesta. Jean Sibeliuksen elämän loppu vuonna 1957 oli kaunis. Syyskuussa kurjet kävivät jättämässä hänelle jäähyväisensä. Yksi niistä lensi niin läheltä Ainolan yli, että säveltäjä näki kurjen ensimmäistä kertaa vuosiin. Siinä ne olivat ne minun nuoruuteni linnut. Pari päivää tämän jälkeen Jean Sibelius kuoli 92-vuotiaana. Aino Sibelius kuoli 12 vuotta myöhemmin.